Haluaisit sä lisää kahvia? Haluaisit sä lisää kahvia? No totta kai. Saisinko mä lisää kahvia? Saisinko mä lisää kahvia? Antaisit sä mulle lisää kahvia? Tai ottaisit sä lisää kahvia? Haluaisit sä lisää kahvia? Mä olen kohtelias. Polite. Mä olen kohtelias. Nyt. Nyt mä olen kaupassa. Lihatiskillä. Ja mä ajattelen paljon, mitä mä ottaisin. Mä en nyt tiedä, mitä mä haluaisin. Mä ajattelen. No, ehkä mä haluaisin kilon salamia, koska mulla on kova nälkä. Ja tää mies kysyy toiselta mieheltä, myyjältä, antaisit sä hänelle, tälle naiselle, salamia? He puhuu kohteliaasti, ystävällisesti toisilleen. Joskus, kun mä odotan, että sä tuut. Mä toivon. Tulisit jo. Voi kun sä tulisit jo. Mä odotan tosi paljon. Mulla on toivomus, toive, että sä tulisit jo. Odotan. Vauva on mahassa. Voi kun se vauva syntyisi jo. En jaksa enää odottaa. On vaikea nukkua mahan kanssa. Voi kun se vauva syntyisi jo. Lapset ovat usein kärsimättömiä. He eivät jaksa odottaa. Voi olla, hän sanoo, äiti, antaisitko meille jäätelöä? Kohta, pian. Jotakin tulee vähän myöhemmin. Kohta, pian. Ei vielä kohta. Toivon jotakin. Joskus vain ajattelen, haluan jotakin, mutta ei tule, ei ole. Minä toivon, ajattelen, I wish, toivon, ajattelen, jos mulla olisi enemmän aikaa, kellossa ekstra tunteja. Mä soittaisin sulle joka päivä. Varmasti soittaisin sulle joka päivä, jos mulla olisi enemmän aikaa. Mutta, sori, se on vaan utopia. Ei oikeasti. Minä haluan, mutta ei voi. Soittaisin sulle, jos mulla olisi enemmän aikaa.